Joo, terve kaikille. Sampo Lokki ja kohta sitten Mikon. Tullaan School Day-nimisestä yrityksestä ja meidän päätehtävä on tuoda ja kehittää oppilashyvinvointia kouluissa ja sitä kautta kerätä tietoa ja tiedolla sitten auttaa kouluja kehittymään ja muuttamaan sitä toimintakulttuuria sitten siellä kouluissa. Mun tausta on, mä oon opettaja, rehtori ja nyt puoli vuotta ollut School Daylla töissä ja Mikko Kylväjä, meidän luova johtaja, on matemaatikko ja ohjelmistoalan ammattilainen. Meillä on tiimi, joka koostuu pedagogisista osaamista ja sitten hyvin vahvasta digitaalisesta ohjelmointiosaamisesta. Mikko kertoo ensin meille, miten meidän hyvinvointimalli toimii, millaisia asioita me siellä tutkitaan siitä datasta koulussa ja mä kerron sitten vähän lisää siitä tiedon johtamisesta ja mihin sitä dataa hyödynnetään sitten. Ole hyvä. Joo, kiitos Sampo. Kiva päästä juttelemaan, kun on paljon ihmisiä ja ovet on lukittu, niin ihmiset päästä. Okei, kuuluuko nyt? Mä voin ottaa sen tavallisen mikrofonin. Kuuluuko nyt paremmin? No niin, hyvä. Joo, olin sanomassa, että kiva päästä juttelemaan, kun on paljon ihmisiä ja ovet on lukittu. Että ihmiset ei pääse karkuun. Tuossa oli, kiitos Sampo esittelystä. Tuossa oli Sampolla hyvin pitkä otsikko tätä esitelmää varten. Sampo ei ole suurten otsikoiden mies, vaan pitkien otsikoiden mies. Kukaan ei enää tässä vaiheessa muista, mitä sen otsikossa oli. Minä vähiten, mutta siinä oli kuitenkin pari sanaa. Siinä oli tekoäly ja sitten siinä oli toi kouluyhteisö. Ja tämähän on lähtökohtaisesti vähän haastava tilanne, että kouluyhteisöön me halutaan liittää aina paljon semmoisia niin kuin pehmeitä ja pyöreitä ja kivoja arvoja, kun siellä on lapsia leikkimässä ja oppimassa. Ja sitten toisaalta tekoäly edustaa vähän niin kuin kovaa maailmaa. Se tulee niin kuin tekniikan ja nimenomaan vaikka ohjelmistotekniikan puolesta. Ja näiden yhdistäminen tietysti voi olla lähtökohtaisesti haastavaa. Eikä se toimikaan tietysti niin, että mennään ostamaan kaupasta tekoälyrehtorin luottokortilla ja sitten se liimataan tuohon kouluyhteisön päälle. Siitä ei seuraa mitään hyvää, eikä niin tietysti halutakaan tehdä. Mä itse suhtaudun siihen enemmänkin sillä tavalla, tai me suhtaudutaan siihen niin, että meidän pitää ensin miettiä, että onko joku oikea todellinen ongelma, joka halutaan ratkaista sen tekoälyn avulla. Jos niin on, niin sitten me voidaan kokeilla, että olisiko se tekoälystä jotain hyötyä sen ratkaisuun. Ja me nyt varmaan voidaan kaikki olla sitä mieltä, että kouluyhteisössä ainakin se oppilaiden hyvinvointi ja myös opettajien hyvinvointi on semmoinen ihan oikea ongelma, jota me ainakin voidaan yrittää parantaa jollain tavalla tekoälyn avulla. Ja itse asiassa tässä yritetään vähän selittää, että millaiseen tulokseen me ollaan sitten päädytty tämän asian suhteen. Tekoäly usein vähän niin kuin mystifioidaan, tai voisi sanoa joskus jopa, että demonisoidaan sillä tavalla, että se esitetään usein jonkinlaisena tekijänä, joka muuttaa tai mullistaa kauheasti asioita. Ja kyllä se varmaan jollain alueella oikeasti mullistaakin. Vaikkapa jonkun lentokapteenin työ on muuttunut hyvin paljon viimeisen 20 vuoden aikana ehkä, oletan näin. Mutta jos me mennään koulumaailmaan, niin mehän ei haluta oikeasti mullistaa mitään kouluyhteisöjen elämää. Eikä me haluta muuttaa kenenkään opettajan tai rehtorin toimenkuvaa. Eikä me ainakaan haluta tehdä ketään niin kuin siellä kouluyhteisössä tarpeettomaksi. Lehdissä on paljon otsikoita aina välillä, että automaatio tulee tekemään näillä ja näillä aloilla sinut täysin tarpeettomaksi. Ja se on nimenomaan se viesti, mitä me ei haluta tehdä, antaa kellekään. Se, miten me nähdään tämä asia, on se, että me halutaan käyttää tekoälyä nimenomaan siihen, että me ikään kuin autetaan asiantuntijoita tekemään parempia ratkaisuja. Eli
kouluyhteisön ihmiset, rehtorit, opettajat, oppilaat, kaikki muut sen yhteisön aikuiset ja perheet, eli vanhemmat tai huoltajat, että ne on niitä heidän oman hyvinvointinsa asiantuntijoita ja sitten meidän kehittämällä tekoälyä me voidaan tukea tai auttaa tai inspiroida, rohkaista heitä tekemään ehkä jonkinlaisia parempia ratkaisuja. Tässä on tällainen jonkinlainen hyvinvoinnin jatkuvan kehittämisen kuva. Tämä sama kuva voisi olla itse asiassa melkein monessa muussakin esityksessä, koska tämä on kaikessa, missä halutaan kehittää tai optimoida jotain, niihin usein liittyy jonkin tämän kaltainen sykli. Siinä eri esityksessä voi olla vähän eri termejä tai joskus niitä pallukoita on vain 3 tuossa eikä 4. Tämä on, mä itse tykkään tästä mittaa, analysoi, suunnittele, tee muutoksia kehästä. Ja tämä on hyvin, tätä samaa voisi miettiä, että jos joku vaikka esimerkiksi huippu-urheilija valmistautuu seuraaviin olympialaisiin, niin sitä mitataan ja otetaan verinäytteitä sun muuta ja sitten lääkärit ja valmentajat analysoi tuloksia ja sitten suunnitellaan valmennusohjelmaa ja sitten se lähdetään noudattamaan sitä valmennusohjelmaa. Mutta tärkein nuoli on tuossa se, että kun me tehdään jotain muutoksia, niin myös sen jälkeen me mitataan uudestaan. Siitä tulee se nimenomaan se jatkuvuus siihen kehittämiseen. Meillä tietysti, koska emme ole valmistautumissa olympialaisiin, niin meillä tietysti ne tavoitteet on eri. Eli lähinnä noin, ei voi sanoa, että tärkein on tuo oppimistulokset, mutta se nyt tietysti koulussa tulee ensimmäisenä mieleen, koska se on koulun tehtävä. Mutta siellä on paljon muutakin, esimerkiksi syrjäytymisen ehkäisy. Ja sitten tietysti se, että mehän ei haluta, että lapset oppii julmetusti asioita, vaan me halutaan sen lisäksi, että ne säilyttää jonkinnäköisen tasapainoisuutensa ja niistä tulee hyviä veronmaksajia. Siellä on paljon muutakin, noin 3 oli ehkä semmoiset, niin kuin, mikä halusin tähän otsikkotasolla tuoda esille. No miten tätä sykliä sitten voi lähteä tekemään tai toteuttamaan? Tuossa oli tosi hyvä tämä tutkijatohtori Kaasalaisen esitelmä tuossa juuri äsken, koska siellä oli tätä samaa asiaa, mutta ehkä vähän teoreettisemmin, mitä me tehdään. Eli ensimmäisenä me tietysti tarvitaan sitä dataa, ja yksi hyvä keino siihen on esimerkiksi jonkinlainen mobiilisovellus, jossa voidaan kysyä kysymyksiä, mutta sitä dataa saadaan myöskin niistä kouluhallintojärjestelmistä, Vilma mainittiin jo, tai nykyään luokissa alkaa yleistymään jonkinlaiset sensorit, missä mitataan vaikka hiilidioksidia tai melua tai jopa noiden oppilaiden liikettä. Tuo datan kerääminen on kaikista tärkein vaihe ja se on myöskin se haavoittuminen, että jos ei ole dataa, niin kaikki muu sen jälkeen on vähän niin kuin vaikeaa tai jopa hieman turhaa. No sitten sitä dataa tietysti pitää analysoida. Ja tämä on semmoinen vaihe, mitä totta kai meidän asiantuntijat, kuten esimerkiksi rehtorit, opettajat, on hyviä analysoimaan sitä dataa, jos sitä visualisoidaan heille jotenkin kivasti. Mutta tässä voidaan tietysti käyttää myöskin jonkinlaisia ohjelmistoja hyödyksi. Ja pitää tietysti nähdä, että kouluhallinto näkee asiat ehkä eri tavalla, koska ne johtaa sitä koko puulaakia, mutta sitten opettaja kiinnostaa taas lähinnä sen oman luokan hyvinvointi. Ja sitten tietysti oppilasta kiinnostaa ehkä oma hyvinvointinsa. Tämä muutosten tekeminen siellä kouluyhteisöissä, tämä on oikeastaan se kaikista inhimillisin puoli tässä asiassa. Eli sitä ei voi jättää ikinä minkään tekoälyn tai laitteen tai järjestelmän vastuulla siitä, että niitä muutoksia tehdään siellä kouluissa, vaan siellä on nimenomaan se kouluyhteisö ja ne ihmiset siellä on niin kuin, tärkein lenkki, myöskin heidän vanhempansa, perheet. Kommunikaatio on tärkeä asia ja sitten ei pidä unohtaa myöskään opettajien hyvinvointia, koska opettajien hyvinvointi heijastuu sitten niihin oppilaisiin. No, mä en oikeastaan vielä kauheasti puhunut mistään tekoälystä, mutta sekin voidaan liittää tähän samaan jatkuvan kehittämisen kehään monellakin eri tavalla ja tässä on joitain esimerkkejä.
Yksi, mihin me käytetään tekoälyä, on se, että tekoälyn avulla me pyritään mittaamaan oikeita asioita. Eli ei mitata kaikkea, vaan yritetään nimenomaan mittaamaan niin kuin oikealta fokusalueelta. Eli esimerkiksi semmoiselta alueelta, missä tiedetään, että on kehitettävä, niin lähdetään keräämään tarkempaa dataa. Sitten myöskään, kun se datan keräämisellä on ikään kuin hinta, siinä on aina tietty vaiva vaikka sillä oppilaalle tai opettajalle, joka joutuu vastaamaan kysymyksiin, niin ei kysytä liikaa, vaan kysytään niin kuin mieluummin vähän, mutta sitten oikeita kysymyksiä. Ja sitten myöskin, että kysytään oikealta kohderyhmältä, että esimerkiksi saattaa olla, että niin sanotusti eturivin tytöillä on ehkä erilaisia ongelmia kuin sillä takarivin jätkällä ja niin päin. Sitten kysytään niin kuin semmoisia kysymyksiä, mitkä vähän niin kuin personoituu sen tyypin niihin oletettuihin ongelmiin. Ja tämä personointi tehdään tietysti niin kuin dataperusteisesti eikä millään muulla profiloinnilla. Sitten sieltä tekoälyn avulla voidaan löytää sitä datasta semmoisia asioita, mitä ihmissilmällä ei näe. Eli sitä dataahan kertyy valtavasti, koska sitä voidaan kerätä monista eri lähteistä. Sitä voidaan kerätä pitkältä ajalta. Ja se, yleensä ne hyvinvointiin liittyvät haasteet, ne on monimuuttujaisia. Että niitä ei voi yhdellä mittarilla ikinä havaita, vaan pitää itse asiassa katsoa vaikka useampaa viittä eri mittaria ennen kuin havaitaan. Ja nimenomaan semmoiset monimuuttujaiset ongelmat on kaikista haastavimpia. Esimerkiksi syrjäytyminen on tällainen, mikä näkyy yleensä niin kuin monessa eri mittarissa, eikä sitä voi yhdellä mittarilla niin kuin, vahvasti selittää. Myöskin käsittelynopeus tietysti, että se ihminen alkaisi käymään läpi sitä dataa, mitä kertyy valtavasti, niin siinähän se kestäisi aikaa niin kuin vaan todella paljon. No sitten tekoälyn avulla me voidaan ehdottaa tietysti jonkinlaisia ratkaisuja, ja tässä oli myös tutkijatohtorin esitelmässä oli tämä ennustaminen. Se on niin kuin periaatteessa ihmisaivoin, se on hyvin hankalaa, varsinkin nimenomaan sen datan määrän takia. Mutta myöskin me voidaan tekoälyn avulla ehdottaa niitä parannusehdotuksia mahdollisiin hyvinvoinnin poikkeamiin. Ja siinä voidaan esimerkiksi käyttää toisten tai opettajien kanssa yhdessä tehtyä tämmöistä kirjastoa, missä ehdotetaan erilaisia ratkaisuja niihin ongelmiin. Ja sitten se, että mitä ehdotusta kannattaa esittää, se totta kai riippuu siitä, että mitä sieltä datasta on löytynyt. No sitten vielä tämä viimeinen, mikä liittyy tähän loopiin, on toi, että seurataan vaikutusta. Eli se palaute pitää totta kai lähettää jollain tavalla sille palautteen saajalle. Se voi olla opettaja, rehtori tai oppilas tai teoriassa vaikka vanhemmat tai miksei vaikka terveydenhoitaja. Ja sitten myöskin se järjestelmä voi oppia. Eli tuossa puhutaan oppimisesta, mutta se on täsmälleen sama asia, mikä oli edellisessä esityksessä termi koneoppiminen. Eli se järjestelmä voi adaptoitua esimerkiksi siihen, että samaa järjestelmää voidaan käyttää eri kouluissa, vaikka eri kouluissa tietysti on ihan erityyppisiä ongelmia, tai sitä voidaan jopa personoida ihan niin kuin, yksilötasolle asti. Ehkä tärkein asia kuitenkin on se, että se tekoälyn avulla me saadaan tämä luuppi pyörimään niin kuin automaattisesti, niin että kenenkään ei tarvitse väkisin sitä olla siellä ylläpitämässä. Tärkeintä on se, että vaikka tekoälyä käytetään eri vaiheessa jatkuvan kehityksen kehää, niin siellä on ihmiset on aina vastuussa kaikista tekemisistä, eli sillä tekoälyllä ei ole ikinä valtaa eikä vastuuta siitä, mitä tehdään, vaan se toimii ainoastaan siinä päätöksenteon tukena. Me ollaan totta kai, se tekoäly vaatii, jotta se toimii jonkinlaisen mallin siitä, mihin uskotaan, että mikä aiheuttaa niitä hyvinvoinnin poikkeamia. Ja meidän kehittämässä mallissa meillä on noin 5, mä en löytänyt tätä suomeksi, kun tein paniikissa esitystä, ulkoiset olosuhteet, sosiaaliset suhteet, itsensä toteuttaminen, terveys ja sitten sosioemotionaaliset taidot. Tuossa voisi olla tietysti paljon muutakin, mutta meidän pitää johonkin keskittyä tietysti, että kaikkea tähän ensinnäkään kaikki ei mahdu kalvolle. Nämä on totta kai jaettu sitten jokainen tarkempiin tämmöisiin, kutsumme niitä ilmiöiksi, joita voidaan mitata, joita voidaan analysoida. Ja en aio lukea näitä kaikkia läpi, mutta oleellista on, että niitä hyvinvointiin liittyviä ilmiöitä, niitä on paljon. Ja
aina kun käy juttelemassa vaikka yliopiston tutkijoiden kanssa, niin aina on ikään kuin löytynyt jotain uutta. Sen takia me yritetään seurata tätä tutkimusta mahdollisimman tarkkaan, että mitä siellä tapahtuu. Noin 4 ekaa kategoriaa on semmoisia, että täytyy ihan nimeltä mainita, että perustuu hyvin vahvasti tuon Anne Konun, joka on Tampereen yliopistolla tutkinut ja tehnyt tästä väitöskirjansa joskus vuonna 2002 ja sen jälkeen jatkanut vielä sen parissa. Et siitä kiitos hänelle, tehdään hänen kanssaan yhteistyötä ja hän on ollut mukana kehittämässä tuota mallia. Toi viimeinen social emotional skills, se on ehkä, ei ole tämmöinen perinteinen hyvinvoinnin kategoria, se on ehkä enemmänkin viime aikoina ehkä nostanut päätänsä tämmöinen noi sosioemotionaaliset taidot. Mä ehkä skippaan tämän kalvon, niin säästän vähän aikaa. Meidän mallissa se, että meillä on niin kuin aika laaja kirjasto noita erilaisia ilmiöitä, niin me myöskin mitataan niitä eri tasoilla. Eli avainmittarit voisi olla sellainen niin kuin, kouluhallinnon taso. Eli mitataan vaikka miten yleisesti external conditions, varmaan suomennetaan eksternaalit konditiot. Eli ulkoiset olosuhteet. Jos on joku mittari, mikä kuvaa, että miten menee yleisesti ulkoisissa olosuhteissa, niin se on aika ylätason tietoa, mutta saat varmasti kiinnostaa niin kuin vaikka koulurehtoreita. Tai koulurehtoreita varmasti kiinnostaa myöskin tällainen ilmiö kuin koulumatka. Että onko oppilaat tyytyväisiä, onko vanhemmat tyytyväisiä siihen, miten koulumatka sujuu. Mutta sitten sanotaanko, että jos me huomataan, että ihmiset ei ole tyytyväisiä tähän koulumatkan sujuvuuteen, niin me voitaisiin lähteä mittaamaan vaikka koulumatkan rasittavuutta, että onko se nyt sitten joku ongelma siinä, minkä takia ihmiset ei ole tyytyväisiä siihen. Ja jos me todetaan, että joo, koulumatkoja pidetään meillä liian rasittavina, niin me voidaan lähteä miettimään tarkempia kysymyksiä, onko se pituus, mikä rasittaa, vai onko se että pitää vaihtaa 4 kertaa bussia, vai mikä siinä on. Ja meidän mallissa meillä on kysymyksiä täällä 2 alimmalla tasolla, koska tuolla ylemmällä tasolla ne kysymykset olisi tosi abstrakteja, että ei lapsilta voi kysyä, että miten tyytyväinen olet ulkoisiin olosuhteisiin, koska ei ne niin kuin ymmärrä tällaisia kysymyksiä. Tai että miten hyvin sinun sosiaaliset suhteesi voivat. Mutta tuolla 2 alimmassa kategoriassa voidaan kysyä hyvin arkisia kysymyksiä. Söitkö tänään aamupalaa, pesitkö hampaasi, oliko koulumatka rasittava ja niin päin pois. Kun sitä palautetta sitten annetaan, eli se loopin viimeinen osa, niin siinä pitää tietysti, vaikka siinä ehkä toimii jonkinlaisena moottorina tekoäly, se pitää ottaa tietysti kohderyhmä huomioon, että meneekö se rehtorille. Rehtorille voi puhua suoraan, kun taas oppilaille pitää puhua ihan eri kielellä. Opettaja kiinnostaa niin kuin eri asiat siinä ongelmassa, ehkä joku pedagogia tai joku muu vastaava. Sitten se, että millä menetelmällä se annetaan, annetaanko se viestinä vai meneekö se ehkä jonkinlaisen niin kuin opettajan kautta tai terveydenhoitajan kautta. Palaute ei saa rasittaa. Esimerkiksi opettajalle ei kannata lähettää mitään 3 A4 mittaista raporttia siitä, miten luokka voi, vaan enemmänkin pitäisi olla lyhyitä semmoisia ytimekkäitä nostoja, mitkä nimenomaan on kaikista oleellisimpia. Inhimillisyys tietysti, että vaikka se periaatteessa on aika kylmää ja kovaa dataa, mikä siellä tekoälyssä on taustalla, niin se pitää muokata sitten jollain tavalla ehkä visuaalisesti tai ehkä kivojen hymiöiden avulla sellaiset, että niin kuin ihmiset ottaa sen hyvin vastaan. Käytön pitäisi olla hauskaa, että jos ei ole hauskaa oppilaita, niin ei käytä sitä sovellusta. Sitten pitää miettiä sitä psykologista prosessia, eli jos sulla on todella haastava luokka vaikka, sä saat opettaja sillä luokalla, sä saat pelkästään ikään kuin negatiivista palautetta, että luokassa on liikaa melua ja luokassa on kylmä ja koulumatkat on rasittavia ja on liikaa flunssaa, niin sehän ei opettaja niin kuin rohkaise sua kauheasti, vaan pitää niin kuin miettiä sitä sillä tavalla, että tulee myös sitä positiivista ja lähdetään sen rakentavuuden kautta siihen. No sitten tietysti viittasi oikeastaan siihen, että mikä se kanava on, että kanavia on erilaisia kouluyhteisöissä ja usein ne inhimilliset kanavat on kaikista oleellisimpia. Tärkeintä meille on se, että mihin me pyritään, on se, että hyvinvointi tulee osaksi niin kuin sitä koulun arkea. Että aletaan puhumaan siitä. Pelkästään se jo toimii hyvinvoinnin edistäjänä. Mulla on 2 kalvoa vielä.
Meille on tärkeää tosiaan se, että se tekoäly, jossa tässä nyt viitataan tuolla, toi taitaa olla joku CNC-sorvi, niin sehän ei ymmärrä niitä lapsia laisinkaan, eikä se vaikka sille syötettäisiin kuinka paljon dataa, se ei opi ikinä ymmärtämään niitä lapsia. Mutta sen takia meillä on tärkeää, että me tehdään opettajan kanssa, tutkijoiden kanssa ja kouluyhteisön kanssa yhteistyötä siitä, että minkälainen sisältö sopii parhaiten niihin meidän ilmiöihin ja niihin meidän malleihin, mitä me sitten syötetään myöhemmin järjestelmään. Toi kuva on jostain workshopista niin kuin opettajan kanssa tuolla meidän. Sampo seisoi tuossa oikealla puolella, mä leikkasin sen pois, niin siitä tuli ihan hyvä kuva. Eli tavallaan ne opettajien kanssa esimerkiksi tehdään niitä ilmiöitä, rakenteita, kysymyksiä, minkälaisia mittareita, minkälaisia palautteita annetaan. Ja sitten meillä on tietysti semmoinen oma mallinnuskieli, millä me opetetaan se meidän tekoäly toimimaan niin kuin tavallaan opettajat ja tutkijat haluaa. No itse asiassa toi oli sun kalvoja. Kiitos. Kiitos Mikko, tämä oli erittäin visuaalisesti ja hyvin esitetty tämä asia. Eli mitä me tehdään ja miten meidän tämä hyvinvointimalli toimii kouluissa. Mun tausta on siis koulusta ja on tehnyt paljon erilaista johtamisen tutkimista, johtamisen kouluttamista ja sitä koulun kulttuurin muutosta. Ja tämä hyvinvointi istuu siihen ihan täydellisesti. Ja niin kuin Mikko sanoi, me voidaan hakea sieltä dataa ja tietoa ja ymmärrystä sieltä niin kuin monista erilaisista mittareista, mutta mä haluaisin ihan lyhyesti kertoa, että miten tämä johtaminen voidaan sopeuttaa ja muuttaa siihen tavallaan nykymaailmaan ja siihen niihin mahdollisuuksiin, mitä siellä on saatavilla. Eli jos puhutaan nyt vanhasta perinteisestä johtamismallista, niin meidän koulujen johtaminen, jos tietysti mä tiedän enemmän, mutta mä voisin kuvitella, että tämä on aika laajasti myöskin niin kuin muissa tavallaan tämmöisissä ehkä julkishallinnon tai ylipäätään tämmöisen niin kuin asiantuntijaorganisaatioiden johtamisessa aika normaali tilanne, eli tavallaan mennään semmoisella niin kuin hyvin perinteisellä vanhaan johtamismallilla ja rakenteella, ja koko se organisaatio rakenne meidän julkisen puolen toimijoilla on semmoinen tietty ongelma niin kuin tässä yleensäkin organisaatioissa tai julkisella puolella se, että tilanteet tulee aika paljon annettuna ja me ei niin kuin ole samalla lailla ketteriä kuin sitten ehkä tuo yksityisellä puolella yritysmaailmassa niin asioiden ja asioiden kulttuurin muuttamisessa. Mutta ihan taustaksi, niin perinteinen johtamismalli on tällaista, on tuttuja juttuja varmasti monelle. Johtaminen hätäistä tulipalojen sammuttamista. Vahva strategia tulee sitten kunta tai valtion tasolta, joka ohjaa sitä ja se ei sallista muutosta sillä lailla, kun me haluttaisiin sitä muutosta tehdä, kehittyä ja pysyttäisiin maailman kehityksessä mukana ja hyödyntää näitä esimerkiksi tekoälyn avulla saatavan tiedon hyödyntämistä. Ja se tarkoittaa yleensä sitä, että se muutos on vaikeaa ja työntekijät turhautuu ja turtuu siihen omaan hommaan. Mutta miten me voidaan sitten niinku kehittää sitä johtamista sit näiden tavallaan tämän kaiken mahdollisuuden, mitä vaikka tekoälyä tai sitten muuten tämä niin kuin muuttuva maailma ja kehittyvä maailma tuo meille, niin ensinnäkin meidän pitäisi niin kuin johtaa, ja meidän pitäisi siellä tavallaan niissä laitoksissa ja oppilaitoksissa ja muissa tämmöisissä vastaavissa yksiköissä, niin miettiä, että mitä tietoa meillä on olemassa, miten sitä ja mitä tietoa on hankittavissa lisää, ja sitten tämä on ehkä se vaikein, ja tämä on se niin kuin paras, mihin tekoäly pystyy auttamaan tämmöisen hiljaisen tiedon esille tuomisessa. Eli meidän asiantuntemus yleensä perustuu siihen, että tai semmoisen omaan kokemukseen. Nyt me voidaan sitä omaa kokemusta kasvattaa ja laajentaa tavallaan niillä muilla, koska me saadaan sitä dataa ja tietoa käyttöä ja hankittua paljon muualta myös. Sitten on tärkeää tietysti sekä tekoälyn sekä tietotekniikan avulla, että myöskin sitten tavallaan sillä omalla osaamisella niin jalostaa sitä tietoa. Meidän pitää löytää niitä asioita, mitkä on merkityksellisiä, miten sitä tietoa tulee käsitellä. Ja tämä käsittely on just tavallaan yksi asia, mihin pystytään niin kuin nykymaailmassa tuomaan todella paljon hyötyä ja apua tämän niin kuin tekoälyn ja yleensäkin niin kuin tämmöisen analytiikan avulla. Ja sitten meillä on malleja, joita me voidaan hyödyntää taas sitten muuten teknologian kehityksen jaetun johtamisen malleja. Meillä on tosi usein julkisissa laitoksissa tämmöiset
yksiköissä niin on se ongelma, että me ei olla hirveän hajautettu. Meillä on paljon erilaisia yksiköitä, paljon erilaisia toimipisteitä ja tiloja ja muuta, niin me pystytään helpommin sitä jakaitun johtamisen mallia tämän nykyteknologian avulla hyödyntämään. Ja miten me sitten tavallaan sillä tiedolla johdetaan, niin me ruvetaan tekemään ratkaisuja, jotka perustuu tietoon, faktatietoon, oikeisiin asioihin, ei siihen vanhaan perinteiseen musta tuntuu juttuun. Ja oppilashyvinvointi on niin kuin koulumaailmasta, mä voin siitä sanoa omasta elämästä hyviä esimerkkejä, että jos mä rehtorina kävelen luokkaan, kysyn opettajalta, että miten teillä menee, mitä te kuvittelee, että on vastaus, vastaus on hyvin, kysyt yksittäiset oppilailta, miten sul menee, hyvin, ja se on se data, minkä mä saan sieltä kyselemällä tämän asian. Nyt me voidaan tekoälyn avulla kysyä joka ikiseltä oppilaalta, miten teillä menee, ja me saadaan se aito vastaus sieltä, ja sitten sitä dataa hyödyntää siinä johtamisessa. Silloin meillä jää aikaa kuunnella ja reagoida niihin tilanteisiin, mitä se arjessa tapahtuu, ja kaikki tapahdu vaan sen tietyn kaavan mukaan, mitä siellä on aikaisemmin, mihin on totuttu ja mitä me ollaan menty. Ja silloin mahdollistetaan se muutos, mahdollistetaan se johtamisen suunniteltavuus ja suunnittelu etukäteen. Ja haluan teille viimeiseksi asiaksi tavallaan niin kuin jättää semmoisen pohdinnan paikan, että meidän johtamisessa, jos me puhutaan niin kuin jo kollegoiden kanssa, kun on puhunut, niin johtaminen on aina ihan äärimmäisen kiireistä. Ja 5 asiaa, mitä suunnittelet tietylle päivälle tehtäväksi, niin hyvä, jos yhden niistä saat tehtyä. Kaikki muu on semmoisia tilanteita, mitä tulee annettuna eteen. Ja mä jättäisin teille semmoisen ajatuksen, että jos se johtaminen voisikin olla sitä, että suuri osa siitä johtamistyöstä menisi sen johtamisen suunnitteluun ja sen datan analysoitiin ja siihen, että mietittäisiin yhdessä, että miten me pystytään tehdä tästä jokaisesta päivästä parempia ja ikään kuin myöskin mukavampi ja hyvinvoivampi, niin tämmöinen olisi mielenkiintoinen jättää teille mieleen. Haluan Mikon kanssa kiittää teitä. Kiitos. Aktiivisesta kuuntelusta, ja jos on jotain kysyttävää, niin mielellään vastaamme niihin.